Arvoisat kuuntelijat ja mahdolliset miljoonat tulevan blogisivustomme seuraajat, aloitamme blogin teon täältä Hämeenlinnan Aulangosta, eli Aulangon golf-radalta, jossa on aivan upeat mahdollisuudet harjoittaa golfia. Tällainen hieno, iso puistomainen alue golfin harrastukseen. Tämä ensimmäinen niin sanotusti maakuntamatkailuun liittyvä aiheemme tosiaankin on täältä Hämeenlinnasta Aulangon alueelta. Eli sieltä löytyy sitten Scandic Aulanko, jo vähän vanhempi hotelli, mutta ihan kivat puitteet ja ennen kaikkea nämä ulkoiluliikkumiseen liittyvät mahdollisuudet ovat aivan huikeat kauniissa maisemassa. Tämähän puistoalue rajoittuu tuohon Vanajan veden rannalle ja täällä on todella hienot puistomaiset olosuhteet, niin kuin tämäkin kuja, mitä tässä kävelen eteenpäin. Tällä videolla me aloitamme, minä ja Irina aloitetaan tällainen blogin pitäminen ja tulemme jatkossa näillä meidän maakuntamatkoillamme tekemään pienimuotoista kuvausta paikkakunnista, missä sitten käydäänkin, ja niistä nähtävyyksistä ja mahdollisuuksista, mitä siellä on ollut. Mutta tämä on meidän aloitusvideo ja tästäpä se homma sitten pikkuhiljaa kehittyy ja pari viikon päästä olemmekin sitten jo Kreetalla. Tässä tätä hienoa Aulangon kenttää on. Eli siellä näkyy vähän tuolla kauempana kylläkin, mutta toivottavasti saatte tästä selvää, niin Scandic Hotel Aulanko. Otetaan hetken kuluttua lisää kuvia tästä alueesta. Siellä tuolla kauempana niin on hevostallit. Siellä on tosi komeita hevosia. Vanaja vettä. Nyt ei näy vesilintuja juurikaan. Viimeksi kun käytiin, oli todella paljon niitä, mutta ehkä ne ovat jo muuttaneet pois. En tiedä. Okei, nyt tultiin vähän lähemmäs tähän, missä nämä hevoset. Että tässä aitauksessa on muutamia. Siellä on ihan iso komean näköinen hevonen. Sitten täällä vähän kauempana on noita muitakin hevosia. On ne komeita. On siellä pikkuinen porikin. Siinä on jo iso komea hevonen. Ja siellä on sitten toinen hevonen, jää vähän tuonne puun taakse. On ne kauniita eläimiä. Okei, ja tässä on tää Aulangon golflupin kahvila rakennus. Kahvila Hugo. Okei, otetaan vähän tältäkin sivustolta niin hotellista kuvaa, eli Scandic Hotel Aulanko. Tää on tällainen vanha kylpylähotelli. Uskoisin, että edelleenkin erittäin suosittu hotelli on tässä. Siellä on kuntosalia löytyy, on konferenssitilaa ja niin edelleen. Ja autoja on aika paljon. Kuitenkin nyt sanotaan, että lomakausi vielä tietenkin jatkuu, mutta
ei noita perheellisiä juurikaan enää taida